Lämpimät kelit on tullut ja kesä on täällä. Katsotaan, jos me otetaan jotain pikniksafkaa tuolta K-Market Ruoholahdesta. Otetaan ihan tärkeimmästä tällainen 18-litrainen kylmälaukku. Ja tässä muuten ihan varmana pysyy kylmänä sun kaikki juomat. Ja kylmälaukkuhan ei pysy kylmänä ilman näitä. Jääpalat 399. Pakollista on eikä hoidettu alta. Ja sit siirrytään eväisiin. Ja ihan ensimmäisen katsotaan näitä hedelmiä ja marjoja. Onhan tässä nyt valinnanvaraa. Mutta jos itse olisin lähdössä just nyt, niin ottaisin mansikat. Ja jos tuli kiire ja aamiainen jäi syömättä, niin onneksi täältä voi ottaa salaatit nopeasti messiin. Ja kavereinikaan ei voi väitellä siitä, etteikö tää olisi paras juoma piknikille. 100% tuorepuristettu appelsiinimehu on täydellinen valinta. Ja tällaiset pienet ulkomaalaiset fantat on tosi hyviä. Mutta jos haluat olla vähän niinku rohkeampi, niin kansi testata tällaisia ulkomaalaisia. Tässä on esimerkiksi jalapeinon lime. En ole ikinä maistanut, voi olla aika kova. Ja tosiaan kun auringossa ollaan, niin siellä hikoillaan. Jos haluat pitää sun suola-arvot kohdilla, niin ota edes tällainen euron minipussi. No sieltä löytyy vaikka mitä. Hei, kattokaa tätä säätä. Jos te ette ole vielä kavereiden kanssa piknikillä, niin nyt on viimeinen hetki lähteä.